4 vuotta sitten murhattua Yitzhak Rabinia ja tunnusteltu rauhaa Lähi-itään. Lopulliset rauhanneuvottelut Israelin ja palestiinalaisten välillä aloitetaan ensi viikolla. Kansaneläkkeiden tarkistuksista on aiheutunut harmia tuhansille eläkeläisille. Aiheesta tarkemmin tunnin kuluttua. Nähdään silloin. I'll start the checklist. Prepare for battle. Terveessä kehossa lihakset, luusto ja nivelet toimivat yhdessä. Niiden ansiosta pystymme kävelemään, seisomaan, hyppäämään, istumaan. Kun yksikin osa tästä kokonaisuudesta heikentyy, liike pysähtyy. Fysioterapeutti tuntee kokonaisuuden nimeltä ihminen ja auttaa liikettä jatkumaan. Suomen fysioterapiayrittäjien tunnus on tämä. Thirty seconds to battle. Nyt tulee Finish 2-kerrostabletti. Sinisen kerroksen entsyymit irrottavat pinttyneenkin lian. Valkoisen kerroksen aktiivinen happi pesee astiat loistavan puhtaiksi. Uusi Finish Duo Action Tabs. Ylivoimainen konetiskiainen. Yllätän mielelläni tyttäreni vaatteilla, jotka ovat yhtä laitteita kuin olisin juuri ottanut ne pesuesta. The battle begins. Siksi käytän Boldia. Boldin sisältämä raikkauden, joka kestää pitkään. Joten jos haluat yllättää perheesi raikkaasti, kokeile Boldia. Raikkaus on sinun valinta. What's that? Dive! Siinä oikein hyvää iltaa kaikille ja meillä on kova kilpailu, mitä meillä on 3 aikaisempaa monikertaista voittajaa käymässä. Meillä on täällä Anita Hirvonen, moi. Moi. Viime kerran voittaja ja Anita Riihimäeltä ja laulaja, artisti ja mitä Trajectory confirmed. ja vähän taiteilija. Pääasiallinen ammattina on kyllä riihimäkeläinen. Ja taiteilijat myös. Joo. Ja sitten viime keväänä täällä voitti taiteilija laulaa, näyttelee, tarjoilee kaikenlaista. kaikkia mahdollista. Viihtyy semmonen monitoimi mies. Missä muuten olit tän välin? Nyt sitten, kun sulla ei ole nähty tässä. Mähän siellä uhkasin keväällä, mä tulin hakemaan matkarahat, niin olin sitten Kanarian saarilla 4 kuukautta koko kestänyt. Sä voitit niin paljon, että elit koko rahalla siellä. Ihan tein töitäkin siellä. Ja vielä täällä juonteessa. Tervehdys kaikille. Karjon kanssa voittanut monta kertaa täällä. 4. kerta on. Sitten Sarjon kanssa hevosten kasvattaja vaan. Joo, kaikkea sellaista mahdollista. Janne Hurme. Hyvää iltaa. Joo. Laula vähän. Piti sanoa, että terveisiä Riihimäelle. Sitä. Niin? Ei siitä sen enempää. Jaha, onks teillä joku insight? Joo, me mennään nyt naimisiin. Riihimäellä. Riihimäellä nimenomaan. Mitä levyä? Joo, näin päivänä 4 soittoa ja siitä pari viikkoa, niin istui hiukan levy siihen kaupan päälle. 2 levyä nyt tässä kohdassa sitä. Jaha. Yeah. Minä on Poro ja Isto on Pukka. Firing and forgetting. Mitä mielenkiinnolla sitten odotellaan joulun alla ja kirjailijamaisterilla ja Oran iltaa vaan. Ja Raja on kanssa ollut Espanjasta ja juuri on tullut sitten työstettyä ja kirjoitettua paksu kirja. Ja autuudesta. Joo, siinä just nyt ja tammikuussa tulee sitten kakkososainen TV-draama. Niin, I dare you to hieno run. juttu, että sitten katsotaan tätä tässä. Laitetaan se oikein päin. Kyllä me tietysti nähdään se näinkin päin, mutta... Got my second wind. Tämä sanotaan tässä. What's that? No niin. Tämä vie. What's that? Sitten sanotaan, että taksi tuo. Speak up. Speak up. No, menkö? Näin. Your top tower is under attack. Kun Riihimäellä.
Mikä vie? Raja vie, mainen vie. Taksi. Bussi mennään ja taksilla tullaan takaisin bussiin. Jos mä nyt mun päässä nyt opetan Iron Beatin kappaleen. Wilco! Siinä kyllä lauletaan, että seksi vie ja taksi tuo. Quit your Ja jos mumbling. se tämmöinen vastaus, niin sulla tietysti kysymyksen teki Anita, niin mä en sana seksiä. Janne. Jos on kysymys Your ihanista bottom nylon tower beatin is under tyypistä, attack. niin tämä on pakko olla seksi. Deploying! Ei se on se. No täällä on kyllä sarja Janne. Mission jotka medal! tiedät, sä voit Yes! sen biisin. No kerro mitä. Seksi, vie ja taksi tuo. Nylon Beatin. Loistava bändi. Loistavia tyttöjä. Hienosti ovat tsemppailleet ja mennyt eteenpäin. Siis on pakko sanoa. Niillä on hyvä bändi. Mutta me ollaan Anita sitä nuorisoa, joka kuuntelee, kun nuoriso kuuntelee. Nyt sen lisäksi, kun mä menen Janne kanssa naimisiin, niin Sarin kanssa meistä tulee duo. Läski vie ja laiha tuo. Sellainen biipi on niinku sit se juttu. Joo, hyvä. No tässä käy niin kaikki kivat tästä jutusta. Toivostaa aina sarja Janne. Anteeksi. Come on! Reilu parissa. Toivottavasti ei marketilla. Mission medal! Korko. Janne. Raija. Anita. Nyt tuli pelastaja. Siis Ei minkään näköistä. Ilmeisesti mä en koskaan käy pankissa. Speak up! No, Luuta. ei se ollut. Se, Anita oli ihan oikeastaan niitä pelastaa. No kerro. Se on korko. Yeah. Taas toi korko. Niin. No taas sanonut, että pano. Et sanonut. Niin. Joo. Mutta se on väärin. Joka tapauksessa pelastanut veljen. Se on ihan sama, mitä sanoit. The sky is the limit! I think. Mission medal! Myös joskus What's that? itseni, mutta sanotaan näin. Tämä Keppelä-nimi on Pillan tapois. Cool. Iron 8 Chief! Okei. Repositioning. Mehlän nimi on Vilja. I have visual! Vilaskotaan sun laatikossa. En minä tiedä. Laatikko, laatikko. Raija. Bounty! Anita. Arvas. Velimatti. Saapas. Vau. Yksi oikein velimatti. Yksi oikein vai? Joo, se oli hyvä Te olette ihan kysymys. saappaita kaikki muut. Saapas. Your bottom tower is under attack. Se oli hyvä. Se oli... Kiitos. Nythän kaikki tarvii villasukkia ja saappaita. Ja Niin. sä kuuntelet mua nyt pikkuhiljaa. Enimmäkseen villasukat tietysti on ehkä Yes, jossain sir. laatikossa tai silleen, että enimmän osan vuodesta. Eihän villat voi Mission vaan medal! kotiin villat. Niin, just niin. No mutta 1000 markkaa sarja veli. Ai veli. Hyvä. Janne. Your bottom tower is under attack. Välillä pidempi, välillä lyhyempi, mutta aina itsepintaisesti omistajansa mukana. Raija. Muisti. I'm under attack! Ei hyvin. Aika. Joo, joo hyvä. Got my bearings. Meinasin sanoa, että vielä, mutta sanoa, että pinta. Sari. Monta ajatusta mieleen. Mä ajattelin kokeilla semmoista sanaa kuin askel. Ai, sekin on hyvä. Siis tuli askelta ja mitä Raija What's that? ehkä olisi noita aurinkoisella. Eikö ketään tiennyt? No niin. Ei ketään tiennyt. Mä voisin Mission sanoa, mitä mun medal! ystävät sanoi tähän, mutta kun tää on perhe. Että mulla ei oo se mukaan, mitä sun kaverit. Ei, mun oli pois. Jokainen voi mitäköhän sun kaverit on miettinyt. Mission Saanko mä medal! nyt miinuksia tästä? Joo, kaverit voi maksaa osan Quit siitä. your mumbling. Hyvä, niin, pysyy. Ja Raija, ole hyvä. Trajectory Tämä confirmed. on tärkeä asuste tanssiaisiin menijälle. Ja sellaista voi saada myös työnantaja. No. Joo.
Well, I guess from up here. Welcome. Siis tanssi, ai siinä. Deploy. Palkankorotusta, siis korotusta, korko. Hakeeko se sitä korkoa sieltä taas, että sun on se korotus. Mä kokeilen sanaa korko taas tähän. Janne. Työnantajalta saa tukea. Your bottom tower is under attack. Raise my altitude now. Attack! 2 oikein. Täällä on Anita ja Veli-Matti. Tää on liian helppo. Se oli hyvä. Pari korkoa. Minkä se on? Kenkä. Niin, se oli vähän Level 4 Party Hunter, oh my god! Tanssikengät, All systems not. Korotuksen toivossa. Hyvin kävi. Raija, Anita ja Veli-Matti 3 Maneuvering. I'm under attack. I'm under attack! Yes, sir. I have visual. Sinoperista uudet ihanat ideat. Tai kalvoväri. Ja siitä. Nyt on helppo innostua ja onnistua. Tänä syksynä sinäkin osaat. Mission Meadow. Come here, you. Soft Embossa on ainutlaatuisen pehmeä. Your top tower is under attack. 3 valkoista kerrosta tekevät Soft Embon rakenteesta todella pehmeän ja vahvan. Siksi se on käytössä edullista. Soft Embo. Parasta puhtautta. Käytössä edullista. Speak up. Got my bearings. Wilco. Gonna break your beak. Heads up! Here goes nothing. Top is missing. What's that? Your bottom tower has been denied. Your top tower is under attack. Ei oo luottanut tippaakaan. Maneuvering. Enää sitä ei oo ajattelut, että touhut peesasi Topiin. Top is missing. Mitenkä sitä tänne ambulanssille tuotiin? Diverted. Yes, sir. No niin, tilanne on semmoinen, että Sari ja Veli johtaa yhdessä. Molemmat on 1400. Anita, kun täältä minä. Joo. Expect some Mission Meadow. Tämän vuoksi Sarikin on joskus taistellut. Where's my pension? Veli. Epäreilua. Cleared hot. Mission Meadow. Voi oikein tällaista tietää. What? I'm under attack! Take position! Olisi voinut taistella
Oikeus. Sari. Mä oon taistellut niin älyttömän monesta asiasta ja mä tulen taistelemaan edelleenkin. Yksi asia, mistä mä taistelen, on tällä hetkellä voitto. Mutta mä olen joskus, niin totta kai tämä ohjelmavoitosta, 10 000 voitosta, mä taistelin siitä, mutta mä kokeilin, jos mä nyt ajattelen kysyjä, että Anita tekee kysymyksiä, niin sana väsymys. Janne? Sari kertoi ennen ohjelman alkua, että hän on ollut äänihuulileikkauksessa ja viimeiset puoli vuotta olevat niin ylivoimaisen saada pelkästään puheen, niin mä veikkaisin, että ääni. No, Raija? Mulla ei totisesti ole pienintäkään aavistusta, minkä vuoksi Sari olisi taistellut. Kysymys voi olla rahasta ja rakkaudesta, että pannaan vaikka rahaa. Niin. Tuli paljon hyviä. Ei kukaan tiennyt. Your top tower is under attack. Mahdolliseen ison työhön, mitä hän on tehnyt. Ei. Senkin pönttö. Senkin pönttö, kun mä otin väsymys, kun Your top tower is under attack. Tässä mä nyt on. No, mä näytän sulle nyt. Kato. Rotating. Huvi. Minkä vuoksi? Huvin. Ai, mä olen pönttö, saapas. Nyt mä rupeen epäilemään, että sä jollakin tavalla taktikoit, että sä voittaisit sen. Ei, kun se oli vähän painottaa sitä vuoksi. Kaikki ajattelivat, jos Anitakin jutti, kaikki ajattelivat väsymystä ja Olis mä siis sanottu työtä tehnyt. Niin. Se saakin sanoa noin hevonen. niin. Miinusliisto ja verimatti. Mietitkö se, että helppoa ei vaikea Sari. Siis mä ajattelin, että linna olisi niin kuin pehmeä. Lämmin, pehmeä. Ne on ihan erilliset. Aha, no eri lämmin. Se on lämmin. Se on pehmeä. Se on villa. Villamyttymä ja pahnakasa, heinäkasa, olkikasa. No, Plato, heitä nyt. All patched up. Tästä omituudesta voisin sit sanoa kuitenkin tavallisen vastauksen. Makuupussi. Jaha, no meillä ei ole sillä tavalla yhdistyneen, mutta jos on ihan väärin, niin saat sanoa. Raija. Jos yrittäis niin, että jos villa on huvila, niin lampaan villaja eli lammas. Anita. Sänky. Voi ei. Kerro, että edes miten kirjailija tiestää. Ei kukaan. Ei, kyllä hän myös sanoi sen niin, villa on huvila. Ja Sari sanoi myöskin sen villa. Mutta sitten hän vastasi kuitenkin jotain muuta. Se oikea vastaus oli villa. Siis mä en ymmärrä, miten tämä huvila liittyy tähän. Villa, sanotaanko No niin, villa, se ja. Aivan, niin. Hankohan on täynnä erilaisia villoja. All systems Tää on not. ihan omituinen. Kuule, Se ei mennyt. kannattaa vähän helpottaa. Täällä on Se olisi pitänyt muotoilla pehmeä kuin huvila. Niin. Me ollaan sen verran Mutta jos on pehmeä huvila, niin silloin se on lampaa. Yeah. Kysyä tämmösiä omituisia. Voi ei vähän väärin kysytty. Tytöt ties tavallaan. Sä et kuule pääse Dubliniin. Tottuu ja Sari kysyy. Ai, mun kysymys. No niin. I like the edge from up here. Kolmen naisen laulussa tämä vanha on nyt. It's coming. Hevosihminen kysyy tallikysymyksiä. I'm under attack. Hey, I fixed that knocking sound. 3 naista. 3 naisen. En tiedä, ketä nää 3 laulajaa on. Se voisi olla vanha hevonen tai kana tai koni. Mä sanon tää koni. Ei. Tytöt on täällä alhaalla on nyt tietää. Joo, Anitakin. The enemy's middle tower has fallen. Tän joku 3 naista. Goes nothing. Quit your mumbling. Riimu, hyvä tytöt. Tytölle 3. Ja Janne. What's that? I dare you to run. What's that? You belong in the ground.
aloitetaan uutta uraa. Sitä tulee Me vaihdetaan muutakin kuin vaatteet. Niin. Selvitettiin pojille myöskin tämä laulu. Quit your mumbling! Selväksi tuli. No niin, lyhyesti ja ytimekkäästi nyt tarkkana tytöt ja poika. Puussa ja painossa. Raija. Puussa ja painossa. Niin. Puussa ja painossa. Wilco! Tarkoittaako se kirjapainoa? Vai jotain punnuspainoa? Niin. Puussa. No heitä. Leima. Yeah. Anita. Oliko se 2 erillistä vihjeä? All systems nominal. Ja paino. Puussa on oksia, lehtiä, lauta ja ujo hiilä. Painossa. Mä sanon, että painossa on niitä ripauspideliä, ei tehnyt puussa mitään ripaa. Rintu. Mä olen ihan varma, että mulla olisi oikea vastaus niin kuin ihan tässä huulilla, mutta se on tosiaan vaan tässä huulilla. Se ei tule painovoima siinä omalla lakiin. Puussa on kyllä latvat, jos tässä kuullaan, että se voisi olla myös lakiin. Mä en saa oikeat sanoa, mä heitän sen lakiin. Joo, ei se ole aivan. Your bottom tower is under attack. Raija oli ihan oikeesti vähän niinku painohommissa. Joo. Your bottom tower is under attack. Tää oli nyt tämmönen juttu. Jos joku tietää siihen vasta. Se oli hyvä. Anita ja Janne tuot markkaan Raija. Rajalle. Deploy! Sinne hääkassaan. Tänään on eräs liivailija. Your top tower is under attack. Mission Meadow! And get rocket barrage! Your top tower has fallen. Your bottom tower is under attack. What's that? Aika cool. Your bottom tower is under attack. Skyworthy once more! Saattaa tulla. Mä en nyt ole ihan varma, tuliko nää nyt ihan oikein. Voitko ystävällisesti toistaa sen, että minä sanon vaan väärin tätä vihjettä ja Anita? Eräs viime aikojen muotiammatti, joka voi johtaa taisteluun puntarin kanssa. What? No se oli vähän sinne päin. Se on joko malli tai mannekiini. No. Nyt sulla on ollut niin paljon aikaa, että nyt on pakko mennä eteenpäin. Että moi ja veli Matti. Your bottom tower is under attack. Puntarin kanssa. Mä ajattelin sitä sanaa muotiammatti. Televisiossa hirveästi nyt nämä sääjutut ollut, niin totta kai mä ajattelin bearings. Mutta mä sanon, että I'm under attack! Rocket barrage! Your bottom tower has fallen. Kerro mikä se on. Sweet sepsis. Kokki. Oli tää kokki. What's that? Sotajuttuja. Ei, mut siis kokki. Mission Meadow! Expect some turbulence! Se tarkoittaa, että nykyään muotiammatti. Se on ollut viime vuosina erittäin. 15 vuotta sitten kokki ei ollut mitenkään arvostettu ammatti.
Knows nothing. Velimatti. Your bottom tower is under attack. Yes, sir. Ainakin, mutta... I dare you to... Repositioning. Mutta mä veikkaisin, että se on tällä hetkellä prinsessa. Vaija. Hey! Pitää oikein. Velimatti ei tiennyt. Hyvä, mut on tiennyt. Anteeksi vaan, mutta vetelin... Prinsessa pieni. Sekä Come on. That wasn't even the demo. Niin äkkiä kato. Sanotaan muilla pelastaa. Totta kai. No niin, sitten ensimmäinen. Semmoinen. Velimatti johtaa 1900. Joo, mutta älä nyt yhtään. Kuuli niin, äläkä muuallekaan. Mitä sarjan rajan ihan hinterellä. Rocket to Not yet. Anteeksi. Hienoa. Tosi I'm under No, not again. Now that you're dead, I find it easy to respect you. Joo, ja voidaan pelata sitten Veikkauksen peliä huomiseen asti sitten 4:30, että huomenna nähdään kello 18. Sari, sun pitäisi vähän keskittyä näihin musiikkikysymyksiin, mitä mä sulle ojennan. Mun pitäis vähän, mun kyllä pitäis tietää. Siis huvin vuoksi sä keitaat mennä Alitetaan noita vanhoja musiikkikysymyksiä, niin meillä on tehty viimeksi sama hepokattikysymys ja siinä Osaatko? Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Regeneration. Your middle tower is under attack. Juuri nyt epätavallisen runsas valikoima. I'm getting too old for this horse shit. E tu, Bruce? Risne tu poco non su, Rubedeckers mi disse. What's that? Maneuvering. Kamala tupakan haju. Ei haittaa, Fabris poistaa hajut. Febris on uudenlainen tapa poistaa haju kankaista. Suihkuta verhot, matot Yes, ja sir. soffa. Febris. Rakastan makua, vihaan hajua. Se lehua. Febris ei peitä pahaa hajua alleen, vaan tunkeutuu kuituihin ja poistaa Osa. hajun turvallisesti. Se on kuivunut, on hajukin poissa kokonaan. Se tehoaa. Huuhtelainen lähellä. Febris poistaa pahan Osa. hajun kankaista kokonaan. Se tehoaa jopa näihin. Think I caught an upgrade. Yes, sir. I'm under attack. Invisibility. Hyvää iltaa. Tässä pari poimintaa. Etelä-Saksassa 2 ihmistä kuoli ja 6 loukkaantui vakavasti, kun 16-vuotias poika avasi tulen Bad Your middle Reichenhallin tower is under pikkukaupungissa. attack. Poliisi piirittää parhaillaan taloa, johon poika on linnoittautunut, mukanaan useita isältään anastamista ja ammuksia. Poliisin Your top erikoisjoukkojen tower is under odotetaan attack. yrittävän iskua rakennukseen. Oslossa on muisteltu 4 vuotta sitten murhattua Yitzhak Rabinia ja Your middle tunnusteltu tower rauhaa is under Lähi-itään. attack. Lopulliset rauhanneuvottelut Israelin ja palestiinalaisten välillä
aloitetaan ensi viikolla. Your middle tower is under attack. You can't keep a good pilot down. Double kill. Dire's structures are fortified. Your top tower is under attack. All systems now. Hirveässä kehossa lihakset, luusto ja nivelet toimivat yhdessä. Niiden ansiosta pystymme kävelemään, seisomaan, hyppäämään, istumaan. The enemy's bottom tower has fallen. Fysioterapeutti. Liikettä jatkumaan. Ylivoimainen konetiskiainen. Yllätän mielelläni vaatteilla, jotka ovat yhtä raikkaita kuin olisin ottanut pesuesta. Siksi käytän Boldia. Boldin sisältämä multivoide antaa näyttelijälle rakkauden, joka kestää pitkään. Joten jos haluat yllättää perheesi raikkaasti, kokeile Boldia. Wilco! Raikkaus on sinun Young. Trajectory confirmed. Hyvä, oikein hyvää iltaa kaikille ja meillä on kova kilpailu. The enemy's top tower has fallen. Voittaja ja Anitaan Riihimäeltä ja laulaja, artisti ja mitä ja sitten viime keväänä täällä voitti Velmatti Ranta. Terve. Your middle tower is under attack. Näyttelee kaikenlaista. Yhteen semmonen monitoimi. Mä uhkasin keväällä, kun tuli hakee matkarahat, niin olin sitten Kanarian saarilla 4 kuukautta koko kesän. Sä voit eli koko rauha. Ihan tein töitäkin siellä. Hyvä. Joo. Ja vieressä on juontaja Quit your Sari mumbling. Salminen. Tervehdys kaikille. Sari on kanssa voittanut monta kertaa täällä. No 4. kerta olisi nyt. Menossa. Joo. Sitten Sari on kanssa hevosten kasvattaja valmiina. Joo, kaikkea sellaista mahdollista. Joo. Vieressä laulaja Janne Maneuvering. Hyvää iltaa. Joo. Laula vähän. Piti sanoa tervehdys. Joo, me mennään nyt naimisiin. Riihimäellä. Riihimäellä nimenomaan. Joo, joo. Eikö? Päivinä meillä on pikkuisen siitä pari viikkoa, niin tulee pistooli päälle vielä. 2 levyä nyt tässä 2 viikon sisällä. Deploying. Jaaha. Ootteko te tonttuja vai joulupukkia? Minä olen Voro ja pistoo pukki. Selkeä. Jaaha. Sitä mielenkiintoista odotellaan joulun alla ja kirjailijamaisteri ja Oranen. Kuinkaa vaan. Ja Trajectory confirmed. työstettyä ja kirjoitettua paksu kirja. Sitten katsotaan sitä tammikuuta, katsotaan tätä tässä. Ja ensimmäisenä kysyy Anita. All systems now. Your bottom tower is under attack. Makas se nyt miten päin se. Your bottom tower is under attack. Sitten sanotaan, että taksi tulee. Tämä vie taksi tulee. There goes nothing. Your bottom tower is under attack. Reloaded and ready. Jos bussilla mennään ja
taksilla tullaan takaisin bussiin. Your bottom tower is under attack. Siis mun päässä nyt koko tämän Nylon Beatin kappale. Siinä kyllä lauletaan, että Your bottom seksi tower vie ja is under taksi tuo. attack. Niin. Että jos se tämmöinen vastaus voisi olla tietysti, että kysymyksen teki Anita, niin mä nyt heitän se sana seksi. Janne. Jos on kysymys ikihanista Nylon Beatin tytöistä, niin sitten tämä on pakko olla seksi. Jaha. Raija? Mä arvelisin, että se ei ole vihellys eikä Olavian viitta. Ei. Ei. Ei kukaan se ole se. tiennyt vai? No täällä on kyllä Sarja ja Janne, jotka ovat tienneet. Sä oot kuulleet sen biisin. Seksi vie ja taksi tuo. Nylon Beatin. Loistava bändi. Kyllä. Loistavia tyttöjä. Hienosti ovat Your middle tower tsemppailleet is ja under mennyt attack. eteenpäin. Sitä on pakko sanoa. Your middle tower has fallen. Me ollaan Anita sitä nuorisoa ja nuorisokuntia. Niin. Nyt sen lisäksi olemme ja laiha tuo. Joo, hyvä. No tässä käy nyt kaikki kivat. Your middle tower is under attack. Sari? Your middle tower is under attack. Janne? Raija? Your middle tower has fallen. Ei se ole se, jota Anita ihan oikeastaan Anita pelastaa. Se Kaikki muut on pelasti, joo. tiennyt, joo. No kerropas mikä se on. Se on korko. Korko. Taas toi korko. Niin. Niin. Se on hyvä, että et sanonut. Joo. Se on joka tapauksessa väärin. Sä olisit joka tapauksessa pelastanut veljeltä. Mä olin ihan sellainen, mitä sanoit. 100 markkaa teille muille. Sari kysyy, ole hyvä. Tämä on myös joskus itseni, mutta sanotaan näin, että tämä höhlän nimi on Villasukan koti. Kuulitteko? Okei, Janne? Tämän höhlän nimi on Villasukan koti. Niin. Joo. Missä Villasukat asuu? Laatikossa. En minä tiedä. Laatikko, pää. Laatikko. Raija. Back in the air! Yeah. Arvas. Veli-Matti. Saapas. Vau, yksi oikein Veli-Matti. Yksi oikein vai? Joo. Ihana. Se oli hyvä Te kysymys. olette ihan saappaita kaikki muut. Saapas. Aivan. Loistavaa. Se oli hyvä. Se oli... Kiitos. Nythän kaikki tarvii villasukkia ja saappaita kun... Joo. Sari ja Veli-Matti. Ai, Veli-Matti. Hyvä. Janne. 3 asteen yhteys. Joo. Joo, eli nyt sitten tarkkana. Välillä pidempi, välillä lyhyempi, mutta aina itsepintaisesti Your top omistajansa tower is mukana. under attack. Raija. Muisti. Hyvä. Anita. Your top tower is under attack. Joo, sekin on hyvä. Veli-Matti. Nyt mä tiedän. Meinasin sanoa, että vyö, mutta sanoin, että pinna. Sari. Monta ajatusta tuli mieleen, mutta mä ajattelin kokeilla semmoista sanaa kuin askel. Ai, sekin on hyvä siis. Tuli askel. Mitä Raija? Pinnaa Your top tower has fallen. Aurinkoisella. The enemy's bottom tower has fallen. Eikö ketään tiennyt? No niin. Ei ketään tiennyt. Mä voisin sanoa, mitä mun ystävät sanoi tähän, mutta kun tää on perheohjelma, niin mä en sano, mitä pojat arvaili, mikä tämä on. Just niin. Mä voin sanoa, että mulla ei ole se mukana, mitä sun kaverit arvailee. Ei, mutta oli poikia. Jokainen voi miettiä sitä kotona, mitä kaverit on miettineet. Saanko mä nyt miinuksia tästä? Joo, kaverit voi maksaa osan siitä. Kyllä, Tai saa vähän luvan liittyy maksaa. siitä. Quit Ja your Raija, ole mumbling. hyvä. Tää on tärkeä asuste tanssiaisiin menijälle. Ja sellaista voi saada myös työnantajalta. What's that? Joo. Anita.
my bearings. The enemy's top tower has fallen. Siis korotusta, korko. Kokeile sitä korkoa sitten taas, että se on niinku se korotus. Mä kokeilen sanaa korko taas tähän. Janne. Työnantajalta saa tukea, mutta tarvitaanko tanssissa tukisukkahousuja? Ei. Reposition it. Kaksi oikein. Mä ensin ajattelin, että tää on liian helppo, mutta se oli hyvä. Pari korkoa tuli. Kerros mikä se on? Kenkä. Kenkä. Niin, se oli vähän... Joo, se vähän hämäsi. Come on! Here goes nothing. What's that? Roger. Sytytä tekemisen ilo. Sinoperista uudet ihanat ideat. Kynttilägeelit. Upeita, uskomattomia. Tai kalvovärit. Piirrä ja siirrä. Nyt on helppo innostua ja onnistua. Tänä syksynä sinäkin osaat. Sinoperi. Yes, sir! Ainutlaatuisen pehmeä pinta. Siksi se on käytössä edullista. Soft Embo. Parasta puhtautta. Käytössä edullista. Your middle barracks are under attack. Your middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen. Your middle barracks has fallen. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your ancient is under attack. I was on the ground for his fox, too. Your ancient is under attack. Dire victory. Defeated! Minä sitä ajattelinkin, että tolkun mies ja se Topi on.